Peltola. Nyt tulee Kotkaniemelle loistava syöttö takaa siniselle ja siellä on yksi läpi ja ylärima. Nyt ei Laakso saa tuota ilmasta haltuunsa suoranta. Turvailee hyökkäysalueelle. Hieno heitto sinne ja Ville Korhonen on paikalla. Ville Korhonen kertaalleen pisti jo ylärimaan tässä avauserässä. Nyt hän ohjaa maalin edestä sisään. Ja onpahan Simon suorannalta kyllä kaunis esityö tähän maaliin. Simon Seis kumaa keskemmälle. Sitten tulee ässät jälleen Ville Korhonen. Korhonen ja vielä sieltä namutellaan ja vielä pomppii maalin eteen. Avauserässä yksi pelaaja oli taustalla ja siitä kertaalleen Ville Korhonen pääsi täysin yksin läpikin. Nyt Arttu Ruotsalainen laukoo kotijoukkueelle tasoituksen. Arttu Ruotsalainen painaa pelin tasoihin heti toisen erän alussa. 1-12 ehditty erää pelata. Insaama puolustamassa Blad, Tuohilampi, Kuparinen ja tästä ottaa Tuohilampi sitten lisäjäähyjä. Viidellä hyökkääjällä mennään. Ja pakit seuraavat vaihtoaitiosta. Rautiainen, Suomi ja sitten Meskanen! Liikkuvat taakse ja Ville Meskanen pommittaa verkot Tötterölle. Ja Ilves menee 2-1 johtoon. Ja Emeli Suomi komistelee myös Teemu Rautiaisen kanssa noita omia tilastoja ja myös niin ikään ylivoimatilastojaan. Sitten on Meskasen toinen paikka ja lisää tulee! Kun sauna on lämmin, niin Ville Meskanen iskee lisää sinne kiukaalle vettä ja toinen osuma 3-1. Ja Hakametsässään alkaa olla Ilves-merkkinen karnevaali. Avaa Liuksialalle. Liuksiala pysäyttää tyylikkäästi Teemu Vuorisalo. Niemelle, joka potkii hyökkäysalueelle. Hyvin taustalle. Ben Blad! Joi! Ben Blad ja minkä maalin sieltä tinttaa! Veripena tekee maalin toisessa ottelussa peräkkäin. Ja mitä tekee sitten Ilves viisikko? Sandel, 3 S-pelaajaa ympärillä. Rautiaiselle kiekko. Sandel, Rautiainen liikkuu maalin edustalle ja Ville Meskanen! Ja hattuja ilmaan! Ville Meskanen pamauttaa hattutempun tähän ottelun toiseen erään. Mutta onpa erottisen kaunis maali. Sami Sandel, Teemu Rautiainen, Ville Meskanen. Ronkkii ja kärki lopulta saa pitkällä tikulla. Tahimi, etukulma ja yläkulma vapaana. Ilves ratkaisee omilla ylivoimillaan ja maalivahtipeli menee myös Ilvekselle tänään, mutta kuumin herra, kuuma kuin hellan koukku on tässä illassa 22-vuotias Ville Meskanen.